Mutta kuuluuko tän videon äänet nyt siellä vai ei? Tää opettaja ei osaa laittaa kameraa päälle. No auta sitä, sähän oot ICT. Oot sä ihan hullu, eihän mä nyt pysty mitään puhumaan. Tietääksikö missä opettaja? Hei, haluisko tuota vaikka Veeti vastata tuohon C-kohtaan, eli mikä on Yhdysvaltojen pääkaupunki? No onks se Tukholma? Joo, kai sen voi noinkin ajatella, tai tavallaan sä oot oikees, kyllä siinä tais yks kirjain olla oikein. Alo? Tämä on viimeinen mahdollisuutesi, etkä saa enää uutta varoitusta, sillä kohtalon aika on nyt koittanut. On viimeinen mahdollisuus pelastaa kuvistyösi. Katri? Mistä sä mun numeron? Ai mun kuvistyöt vai? Joo, heitä ne pois vaan, ei niillä ole mitään väliä. Juu. Sä voi? Aiheesta mitään, mutta mä vaan mietin, että voisiko näitä parkkilupia saada, kun mä oon aika kaukana ja mulla aamutreeni kuitenkin 4 kertaa viikossa. Mulla on aika kiire sieltä aina aamuisin, kun ne loppuu vasta 9.15 ja 9.45 alkaa jo koulu. Mä en halus joka päivä olla myöhässä. No hei, mikä se sun laji oli, kun mä en muista? Niin siis ilmakiekkoa pelaan. Niin siis et jääkiekkoa pelaa? Siis ilmakiekkoa. No sit valitettavasti mä en kyllä voi auttaa. Oliks sulla se uusi novikoodi? Niin, se mikä tuli eilen illalla. Ei kun se vaihtui taas, joku laittoi sen jodeliin. Kortissa 12 tappaa! Vastaukset tähän tehtävään. No en mä kyllä nyt vastauksia voi suoraan antaa. Yritä pikkasen edes. Mä en oikeesti jaksa yrittää, kun mulla on hartiatkin niin jumissa. Onks se vaan tää tunnelma ja onks tää niinku teidänkin mielestä ihan sairaan kuuma? No on. Oho, mun kynä tippu. Harvoin kyllä ollut meidän koulussa tällaisia penkkareita, ollut kyllä niin villi meno, että uhho.
Nyt oot Juha kyllä villakoiran ytimessä. Ei minun nuoruudessani ainakaan rikottu tällä tavalla paikkoja. En olisi ainakaan itse kestänyt, mut ihan vaat everiä. Jap jap. Abi abi abi. Abi abi abi. Kiavari sulje... Ei vi...